se puhtaus ja siisteys, sehän näkyy ja sehän tekee sen asiointimukavuuden myöskin sitten sille meidän omistajalle. Se on niin aika haasteellista, varsinkin näissä niin isoissa yksiköissä, että me pystytään niin isosta niin väkimassasta huolimatta pitämään ne paikat puhtaina ja siisteinä. Siivouksen laatu on meille niin äärimmäisen tärkeää ja sitä kyllä valvotaan aika tiheästi. No me arvostetaan meidän kumppanissa erityisesti sitä laadukkuutta, se on meille se ykkösasia. Sitten me arvostetaan sitä vuorovaikutustaitoa, että me voidaan keskustella siitä, että miten meillä menee sen siistimisen ja siivouksen suhteen tuolla myymälässä. Se on muuten yksi sellainen asia, mikä on kumppanissa äärimmäisen tärkeää, että miten he kohtelevat niin kuin omia työntekijöitään tuossa kentällä, koska me koetaan kuitenkin, että nämä meidän siistiä, että on osa meidänkin työyhteisöä ja me halutaan, että heitä perehdytetään ja heitä opastetaan siinä omassa työssänsä ja myöskin niin kuin kohdellaan hyvin. LTL:läisillä on ollut aivan loistava asenne. He itse huomioivat tuolta asioita, että mitä pitäisi tehdä paremmin ja käyvät sitä keskustelua sitten täällä niin kuin omienkin esimiestensä kanssa, että hoidetaan asioita kuntoon. Heidän kanssa keskustelu on kyllä hyvin mutkatonta ja he on salahtunut tähän meidän työryhmään kyllä vallan mainiosti mukaan.